Vähän aikaa sitten yksi maailman suosituimmista pop-tähdistä ilmoitti somessa, että hän aikoo nyt pitää musiikista taukoa, jotta saa itsensä kuntoon ja masennuksen kuriin. Se on ihan hyvä, sillä tälle miehelle olisi voinut käydä niin kuin esimerkiksi Avicii:lle. Moikka, Anne Lainto täällä taas. Puhun jälleen yhdestä isosta artistista ja tänään vuorossa on Justin Bieber, josta on mun mielestä kuoriutunut vuosien varrella pop-maailman surullisin hahmo, joka on täydellinen esimerkki siitä, kuinka ahne ja armoton musabisnes voi olla ja mitä artistille käy, kun ura alkaa pyörittää hänen elämäänsä eikä toisinpäin. Ja jos muuten tällaiset syvemmän päädyn katsaukset artistien tarinoihin kiinnostaa, niin suosittelen tilaa tämän Yle X Musicin, missä saat aina ilmoituksen, kun ollaan julkaistu uusi video. Tässä videossa mä käyn läpi Justin Bieberin suosion sekä sen käännekohdan, kun kaikki meni pieleen. Justin Bieber on kanadalainen 25-vuotias artisti, jonka ura alkoi tubeen ladattujen videoiden myötä vuonna 2007. Manageri Scooter Brown löysi Justinin ja vei hänet Atlantaan demottamaan biisejä. Justin oli tällöin 13-vuotias. Scooterista tuli Bieberin manageri ja hän sai Usherin kanssa hommattua pojalle levytyssopparin Island Recordsilta. Eka sinkku One Time tuli ulos 2009 ja se myi heti Kanadassa platinaa ja Jenkeissä kultaa. Oli aika selkeetä, että tästä pojasta luultavasti kasvaa tähti. Vuotta myöhemmin hän oli maailman googletetuin julkis ja megahitiksi kasvanut baby oli dislaikatuin musavideo tubessa. Eli vaikka Bieberillä oli massiivinen fanijoukko, tätä 14-vuotiaasta artistia vihattiin myös todella paljon. 2 vuotta myöhemmin Forbes listasi hänet eniten tienaavaksi alle 30-vuotiaaksi julkkikseksi. Parikymppinen Bieber tienasi vuodessa 80 miljoonaa dollaria, eli 1,5 miljoonaa viikossa, mikä on ihan ok palkka. Rahaa ei kuitenkaan ratkaise ongelmia ja vuosi 2014 oli itse asiassa yksi Justinin elämän ikävimmistä vuosista, joihin syvennytään kohta. 2016 Bieber voitti ensimmäisen Grammynsä Jack Yun kanssa tehdystä Where Are You Now -biisistä. Ja What Do You Mean oli hänen ensimmäinen Billboard Hot 100-sinkkulistan ykkönen. Ja tää kertoo siitä, että vaikka Justin Bieber on yksi maailman tunnetuimmista julkiksista, hänen musa ei ole silti ollut aina sitä kaikkeista arvostetuinta. Ehkä se viha, mikä kohdistui Justiniin, kohdistuikin oikeastaan siihen musiikkimaailman huomiohakuisuuteen, missä biisit ei tunnu olevan yhtä tärkeitä kuin esimerkiksi imago. Ja tää on sääli, erityisesti Justin tapauksessa, sillä hän on oikeesti taitava ja lahjakas laulaja ja rumpali ja tanssija. Googleta vaikka, jos et usko. 4. Purpose-albumi oli kuitenkin jo niin hyvä musiikillisesti, että sen hitit kuten Sorry ja Love Yourself nousi myös Billboardin kärkeen ja se oli vuoden 2015 maailman 4. myydyin albumi. Pari vuotta myöhemmin hän oli mukana Despacito-remixillä ja parilla muulla kovalla fiitillä ja näytti siltä, että jaaha, että nytkö alkaa Justin Bieber nauttia sitä musiikillista arvostusta, minkä hän artistina vihdoin ansaitsee. Mut sitten seura romahti. Mistä tää sit johtuu? Justin Bieberin ura tuntui lähtevän aikoinaan vähän niinku yhdessä yössä, niin että hän ei ehtinyt sitä oikeastaan itsekään siinä vaiheessa sen kummemmin miettimään, koska ei 13-vuotiaana osaa punnita sitä, että mitäköhän se julkisuus oikeastaan tuo tullessaan ja kannattaako artistiura aloittaa ylipäätään niin nuorena. Jos joku sanoo, että no, teetkö mieluummin musaa vai istutko matikan tunnilla, niin se valinta on aika helppo. Justinin mentori Usher tiedosti kuitenkin riskit ja rakensi managerin kanssa Justinin ympärille ammattilaisista koostuvaa turvaverkkoa, jotka oli hänen tukenaan. Mutta vaikka turvaverkko olisi minkälainen tahansa, Justin joutuu aina kohtaamaan julkisuuden yksin ja hän on täysin vastuussa siitä omasta julkisuuskuvasta. Ei siis ihme, että jossain vaiheessa homma lähti vähän läikkymään. Vuonna 2014 Justin Bieber pidätettiin. Hänellä oli ollut kahnauksia poliisin kanssa ja hän oli jäänyt monesti kiinni päihteiden vaikutuksen alla ajamisesta. Ja hän oli muun muassa heittänyt naapurinsa taloa kananmunilla ja joutui maksamaan tälle oikeudessa 80 000 dollaria. Mä en ole ikinä ymmärtänyt, kuinka paljon vahinkoa voi saada aikaan kananmunilla. Mutta jos sit voi oikeasti saada oikeudessa tommoset massit, niin Justin on tervetullut heittää mun kämppään munia niin kuin ihan koska vaan. Mutta tää kertoi kuitenkin siitä, ettei Justinilla ollut asiat hirveän hyvin, ja manageri Scooter Brown kertoi Van Latsanin podcastissa olleensa tosi huolissaan Justinista silloin. Hän kuulemma pelkäsi, että Justin kuolee, sillä hänen päihteiden käyttö oli lähtenyt niin lapasesta, ja hän oli kuulemma henkisesti todella etäinen ja synkkä. Ja Justin Bieber myönsi myös itse hiljattain Voguein haastiksessa, että hänestä tuli suosion myötä kusipää. Mitä tiukemman otteen musateollisuus otti hänestä, sitä enemmän se suosio nousi hänen päähänsä. Ja hän kuvailee olleensa jo 16-vuotiaana oma hyvänen ja itsekäs ja ajatellensa, että I'm the shit.
ihan kuin kukaan muu 16-vuotias poika ei koskaan ajattelisi, että I'm the shit. Mut siis joo, ymmärrän kyllä, mitä Justin ajaa takaa. Hänen manageri kertoi podcastissa, kuinka Justin taisteli julkista elämäntyyliä vastaan ja se ahdisti häntä suuresti. Ja mä en ihmettele, sillä jossain vaiheessa mun mielestä ei ollut niinku päivää, kun Justinista ei olisi löytynyt jotain juorua uutismedioista. Ja Justin käytti tähän ahdistukseen muun muassa ahdistuslääkkeenä tunnettua sanaksi ja hän poltti pilveä ja joi alkoholia. Ja Bieber kertoi Voguein haastiksessa, kuinka huumeet sai hänet tekemään typeryyksiä ja synkisti mieleen. Jossain vaiheessa Bieberin turvallisuushenkilökunta kuulemma tsekkasi hänen pulssinsa öisin, että hän oli varmasti hengissä. Tähän tuli muutos, kun Justin meni viikkoja kestävään katkaisuhoitoon samana vuonna ja sai taas tukevan otteen elämässä esimerkiksi uskon kautta. Ja tämän jälkeen hän sai levitettyä Purpose-albumin. Mutta eihän kyllä mun kokemuksen perusteella ollut kyllä silloinkaan vielä ihan ok. Mä lähdin Osloon vuosi Justinin romahtamisen jälkeen tekemään alun perin haastista Justinin kanssa ja tsekkaamaan tämmöstä spessua keikkaa, joka oli tarkoitus televisioida ja promoottata Justinin uutta levyä. Lentokentällä, kun mä olin lähdössä Osloon, niin mä kuulin, että kaikki haastattelut oli peruttu, sillä Justin tarvitsi vapaa-aikaa, fair enough. Lähdin kuitenkin katsoa keikkaa ja raportoimaan sitä meininkiä. Ja toi keikka alkoi tosi myöhässä ja sit kun se vihdoin alkoi, niin Justin halusi ottaa melkein heti ekan biisin uudestaan ja sit ekan biisin jälkeen toi keikka keskeytyi kokonaan, kun eturivin fanit alkoi repii lavalla olevaa pyyhettä, jolla Justin yritti kuivata läikkynyttä vettä. Ja siis hänellä meni vaan hermo. Justin huusi ja raivosi noille faneille. Hän marssi lavalta pois eikä tullut enää takaisin. Mä oon ikinä nähnyt mitään tällaista, koska maailmantähdet on maailmantähtiä sen takia, että he voi kiukutella takahuoneessa. That's fine. Mut lavalla vedetään show aina täysillä. Niin se, että näin kokenut maailmantähti päättää peruut tämmösen lyhyen promokeikan hetken mielijohteesta, kertoo siitä, että nyt ollaan jaksamisen äärirajalla ja kaikki ei ole hyvin. Tästä huolimatta Justin lähti kiertämään Purpose-kiertueelle seuraavana vuonna ja hänelle oli buukattu 162 keikkaa ympäri maailman runsaan vuoden ajalle. Hän veti näistä keikoista 152, sillä hän keskeytti ton kiertueen seuraavan vuoden kesäkuussa. Ja jokainen, joka oli Helsingin keikalla syyskuussa 2016, huomasi varmaan, että siellä ei esiintynyt yksi maailman suosituimmista pop-tähdistä, vaan semmonen aika väsynyt ja loppuun ajettu sirkushevonen, joka olisi mieluummin varmaan missä tahansa muualla kuin lavalla. Justin esiintyi uskomattoman laiskasti, luotti playbackiin eikä edes vaivaantunut laulamaan siihen mikkiin. Ja tää ero edelliseen vuoden 2013 Hesan keikkaan oli niin kuin yö ja päivä. Silloin Justin oli tosi kovassa iskussa ja näytti nauttivan esiintymisestä, mutta nyt vaikutti siltä, että artisti ei kiinnostanut tippaakaan se, että fanit oli maksanut lipustaan pitkän pennin ja meistä jokainen olisi varmasti keksinyt elämällemme parempaakin tekemistä kuin hänen väsyneen keikkansa katsominen. Justin kirjoitti kiertojen keskeyttämisen jälkeen avautumisen Instaan, missä hän sanoi haluavansa nyt lepää ja rentoutua, sillä hän haluaa pysyä kuvioissa vielä pitkään. Hän kertoi haluavansa saada mielen ja sydämen jälleen tasapainoon ja haluavansa arvostaa uraa, joka hänellä on. Tuntuu, että tämä tasapainon hakeminen jatkuu edelleen. Justin kertoi helmikuussa Voguein haastiksessa siitä, kuinka asentunut ja yksinäinen hän oli ton Purpose-kiertojen aikana ja kuinka hän on vasta nyt alkanut hakea apua mielenterveysongelmiinsa. Hiljattain hän avautui myös Instassa, kuinka hän on kiertänyt koko nuoruusvuotensa ja kuinka kaikki varmasti huomasivat keikoilla, että hän ei enää ollut onnellinen. No joo, ehkä semmoista pientä onnettomuutta oli havaittavissa, kyllä. Mut Justin sanoi, että nyt hän haluaa keskittyä omien ongelmiensa ratkomiseen, koska mikään ei ole tärkeämpää kuin terveys. Sitten kun hän on valmis, sit hän palaa sen albumin kanssa, jonka fanit jatkuvasti kyselee, että nyt voi vähän rauhoittua siellä. Justin Bieberista voi olla ihan mitä mieltä tahansa. Hän voi olla hemmoteltu, uransa vähäpätöisesti suhtautuva entinen lapsitähti, joka luulee voivansa tehdä ihan mitä huvittaa. Tai sit hän voi olla markkinavoimien sätkynukeksi ajautunut väärin ymmärretty artisti, joka menetti otteensa oman uransa ennen kuin se ehti oikeastaan edes alkaa. Ja molemmissa keisseissä mun mielestä hänen polku on aika surullinen. Mut siitä me varmaan voidaan olla samaa mieltä, että Justin näyttää aika hyvää esimerkkiä siinä, mitä pitää tehdä, kun oma intohimokaa ei enää sytytä. Jos musiikkiteollisuuden rahasampo voi sanoa kesken kiertuen, että mä en enää jaksa, niin miksi me ei voida sanoa omien projektejemme kohdalla, että mä en nyt muuten enää jaksa? Jengi kärsii nykyään ekat loppuun palamiset jo lukioikäisenä, ja Suomessa nuoret jää työkyvyttömyyseläkkeelle masennuksen takia enemmän kuin koskaan. Joten on tosi tärkeää, että meillä on esikuvia, jotka näyttää, että aina ei tarvii jaksaa, ja terveys on se tärkein asia tässä elämässä. Me kaikki nähtiin, kuinka avisiipalo totaalisen loppuun,
eikä hänen väsymystä otettu tosissaan, joten hän päätti lopettaa sen riistämällä hengen itseltään ja näin ei saa käydä enää kenellekään. Mä arvostan sitä, että Justin kertoo rehellisesti faneilleen Instassa, että levyä ei nyt vielä ole tulossa, vaikka sitä kuinka paljon kysellään ja varmasti taustajoukot toivois tosi paljon, että toi levy olisi jo tyyliin pihalla. Mutta Justinista ei ole kenellekään mitään iloa, jos hän tekee hätäisesti jonkun levyn, lähtee loputtomalta tuntuvalle kiertueelle ja palaa jälleen loppuun. Kyllä mä haluan nähdä seuraavan kerran Justin Bieberin, joka haluaa olla lavalla. En sellaista Bieberia, jonka on pakko olla lavalla. Mutta mitä mieltä sä oot Justin Bieberistä? Voisiko hän vielä nousta pop-maailman huipulle vai onko ne kulta-ajat jo vähän ohi? Jatketaan keskustelua tuolla kommenteissa. Ehdota samalla, ketä mä käsittelisin mun seuraavassa videossa. Mut kiitos taas, kun katsoit tämän videon. Oot best. Nähdään. Moikkuli!